Katoradio, liikkuva reporteri. Pasi Viherä. Raportteja ympäri Suomen. Mitä täällä tapahtuu? Pasi Viherraho ja Pasi Radio Lapin kiertue on nyt vihdoinkin saapunut määränpäähänsä Utsjoelle, niin mikä on Pasi nyt fiilis? Fiilis on oikein hieno ja täytyy sanoa, että tämä on niinku ihan jotain mahtavaa, mutta sanotaan, että aika kallista on täällä. Niin, millä tavalla siellä on kallista? Puhelut ainakin maksaa nyt, kun tämä puhelu tulee tänne. Meillä Suomessa teknologian ihmemaassa ei toimi kotimainen operaattori täällä Tenojokilaaksossa. Eli olen noin 50 kilometriä tullut tuosta Utsjoelta alaspäin Karikasniemen suuntaan. Niin norjalainen Telenor palvelee, mutta suomalaisista operaattoreista ainakaan. Eli se, mikä väittää olevansa 98% peittänyt Suomen, niin eipä toimi. No, jännä juttu tämä, mutta hei, kuitenkin nyt pitää antaa sulle uploadi, nimittäin, eikö tämä kiertue ole kestänyt ihan kesäkuun alusta lähtien, ilman että sä oot pysähtynyt ollenkaan Lahdessa? Siis itse asiassa juhannuksenahan tämä alkoi Kouvolasta tämä kiertue. Niin, varsinainen kiertue, mutta sä oot kiertänyt kuitenkin koko kesän. Koko kesä on kyllä menty, mutta oon mä himasta käynyt nukkumassa, mutta nyt mä en ole kuukauteen käynyt kyllä kotona. Okei, hei, tästä näin oikein kunnon uploadit sulle. Eikö tunnu mahtavalta? Lähet sinä heittää ensi kesänä saman kierroksen. Pitää tehdä. Se kyllä varmastikin vielä aika paljon voimia. Miten sulla, että jaksaako enää kauaa vedellä kiertuetta, että alkaako voimat olla vähissä? Jos vaan rahoitus pysyy kunnossa, niin mähän on tuossa jo sanonut, että koko vuosi mennään. Niin ja sä oot tosiaan käynyt nyt aikaisemmin tällä viikolla Rovaniemellä ja kiertänyt nyt ympäri Lappia, niin millaista seutua se on ollut? Sä oot ilmeisesti ollut aikaisemminkin siellä. Tää on melko syrjästä seutua silleen ja kallista seutua. Mutta on tää antoisaa. On tää kyllä aika raskastakin, että ei siinä mitään, että onneksi nyt tekniikka on pelannut kohtuun hyvin. Katkoton virtalähde tuossa hajosi. Okei, sekin on mennyt rikki nyt. Se on mennyt rikki, mutta sieltä kai nyt sitten kuitenkin on ehkä jostain löytymästä toista. Että katsotaan nyt, mikä tää tilanne tässä menee. No toivotaan näin. Ja tosiaan Vesa-Matti Loirehan laulaa, että Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Niin ootko sä huomannut tätä, että pitääkö tää paikkaansa, että siellä on alkanut jo kunnon kaamoskausi vai millainen ilma siellä on? Ei täällä kaamoskausi vielä ole. Mutta siellä on kuitenkin aika syksystä, eikö se ole? Syksystä on joo, nytkin ripsuttaa vähän sen vettä, ei paljon, sen verran, että pääsee sanomaan, että vettä ripsuttaa. Niin. Ja viima tekee tämän aika kylmäksi tämän elämän täällä, että ruska on jo kohta pikkuhiljaa menemässä ohi tänne. Niin ja mä huomasin jostain sun videosta, että sä maistoit ihan oikeeta järvivettä, niin kerro nyt, että miltä se maistuu, vai mitä vettä se oli? Oliko se lähdevettä? Järvivettä se oli, ja sitten mä olen tunturipurovettä käynyt nauttimassa, että onks ne ollut hyviä? Alla Tenojoki, ja mä väitän, että ihan raikasta ja ravitsevaa vettä on siitä uskaltaa ottaa, ja mitään vastankäänteitä ja puruja ei tule. Niin vaikka ne ei edes ole niin kuin mitään lähdevesiä, vai? Ei, siis. Eihän täällä kuin sä uskallat juoda? Millaan. Te olette helsinkiläiset sotkenut sen Helsingin veden siellä. Niin ei voida juoda ollenkaan. Siitä. Niin, no siellä on ihan puhdasta, mutta et sä sit pelkää, että joku on niinku vaikka kussut sinne veteen, niin sit sä oisit niinku tavallaan kustaa. Eikö sulla ole tämmöistä pientä pelkoa? Ettekö te helsinkiläiset pelkää, että Pasi Viherraho käy kusemassa sinne Päijänteen veteen? Ja kyllä me ehkä vähän pelätään. Kyllä me pelätään, mutta hei, missä päin sä oot tällä hetkellä? Utsjoelta noin 40 kilometriä Karikasniemen suuntaan, Tenojoen rannalla. Okei, siellä ei varmaan ketään muita ihmisiä ole tällä hetkellä. No sattuneesta syystä tästä ei nyt ihan sellaista samanlaista sutinaa ole kuin siellä Mannerheim siellä ja mikähän se mahtoi olla se tie, missä niin. Se lähiradion toimipiste oli. Niin, ei varmaan ihan samaa meininkiä siellä, mutta ootko sä nähnyt ketään muita ihmisiä? Että onko siellä niin hiljasta, että ei ole koko päivänä näkynyt muita vai ootko sä nähnyt ketään? No onhan täällä ketään, siis Utsjoella sehän on elävä kylä, kyllähän siellä tosi paljon porukkaa on pyörimässä, mutta eihän se nyt sellaista kiireistä ole niin kuin Helsingissä. Niin, no se on varmaan vähän parempikin juttu, että siellä voi oikein kunnolla rauhoittua vai mitä? Nimenomaan, sitähän tämän homman tarkoitus on. Niin, no ootko sä nyt, koetko, että sä oot oikein kunnolla rauhoittunut ja oot nyt sitten oikein semmoinen rauhallinen ihminen ja sielu? Minähän muuttaisin tänne, jos minulla olisi yhtään enemmän rahaa. Onko totta tää? Oikeasti? Kyllä. Okei, ettei Lahti vedä ollenkaan vertoja sitten tälle Utsjoelle. Aina täältä pääsee pois, jos haluaa, mutta täällä ihmisen sielu rauhoittuu. Ja nyt oikeastaan, kun saan olla ilmeisesti Katoradion pohjoisin liikkuva reporteri, niin välttää vähän, että ilmakin selkenisi. Se on mahtavaa, ja eikö se ole aika
aika mahtava kunnia, että saat olla meidän pohjoisin liikkuva reporteri, että eikö tunnu aika hyvältä? Kyllä tämä oikeastaan. Sanotaan, että on tähän jouduttu aika paljon vaivaa näkemään, mutta kyllä tämä hienolta vaikuttaa. Hei, kerros vielä tähän loppupuoliskolle, että sä kävit tosiaan Norjan puolella, niin miltä siellä näytti? Oot sä ikinä ennen käynyt kallilta. Norjassa? Ai jaa, näytti hyvältä hienolta. Näytti, mutta kalliilta tuntui. Okei, hei, miksi kalliilta? Ai puhelimen takia? Kun katselee polttoaineen hintaa, niin siellä on, jos muutetaan kruunut euroissa, niin se on yli 2 euroa se bensalitra. No se on jo aika kallis. Ei ole ihan muutaman 10 senttiä halvempaa. Niin, siinä on jo hintaa, mutta sitten kerros vielä, että mitä sä meinaat nyt tässä tämän viikon aikana tehdä siellä? Ootko Utsjoella? Mä lähden Seitalaa ja mä ajattelin ottaa viinaa, että mä en tiedä, okei, siellä viina. Normaalisti kalastetaan. Mä en oikeastaan kalamiehiä ole, mä lähden ottaa sinne viinaa ja teen yhden lähetyksen siinä ja nautin tästä kauniista maisemasta. Niin ja herra Räiha on nyt sut sit oikein kunnolla jättänyt, niin miltä on tuntunut, että onko ollut vähän semmoinen tyhjä olo, että nyt joku puuttuu vai millainen fiilis on ollut ilman Räihää? Räihä oli ihan kiva matkaseuralainen, ei oli koko vaikka mahdollisuus jonkunkaan jutella ja näin poispäin, että täytyy sanoa herra Räihälle, että menetit kuule paljon, kun et tänne päässyt. Niin, mutta saa nähdä, jos se sitten vielä palaa sinne jossain vaiheessa. Mitä luulet? No katsotaan, miten pitkään tämä kiertue jatkuu. Nyt on rahavarat sitä rataa, että luultavimmin mä lähden tästä kyllä etelään puottamaan sitten tuosta ehkä tiistaina tai keskiviikkona. Katsotaan, miten tämä tilanne tässä kehittyy. Rahat on meinaa loppu. Niin, mutta miten sitten vielä ensi viikolla, että kai me saadaan jotain raporttia sitten vielä? Saatte tehdä te raporttia ilman muuta, mutta mistä, onko se niin. Näin pohjoisessa, niin se nyt riippuu ihan puhtaasti siitä rahatilanteesta. Niin. Sitä ei vielä tiedetä, mutta hei, oikein hyvää päivän jatkoa sulle sinne, vai mikä tämä on ilta? Eikö siellä ala jo ilta ole? Ja terveisiä kaikille sinne Helsinkiin. Tulkaa tänne, täällä on mukava. Katoradio, liikkuva reporteri. Pasi Viherra, raportteja ympäri Suomen. Mitäs täällä tapahtuu?